Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä toi aika hirveetä skeidaa on, kun mä katon tätä sun rusinapullo. Sanotaan rusinaton pulla, ainakin. Hei, sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa, että pääset kotiin, mut oo sit tarkkana, siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaa kuin mitä on tottunut ton mopoautos kanssa. Mm-hmm.
tämän.